Tällä videolla jatkamme aineistonhallintasuunnitelman laatimista. Dokumentointi ja metadata. Aineiston kuvailu tai dokumentointi on äärimmäisen tärkeää. Se mahdollistaa sen, että aineisto säilyy ymmärrettävänä ja käytettävänä. Kuvailulla tarjotaan konteksti, josta käsin aineistoa voi tulkita oikein. Jos aineisto on kuvailtu puutteellisesti, aineiston luotettavuudelta katoaa pohja, eikä se enää vastaa hyvää tieteellistä käytäntöä. Myös jatkokäyttö on mahdotonta, jos aineiston tulevaisuuden käyttäjä ei pysty ymmärtämään, mistä aineistossa on kyse. Kuvailutiedot eli metadata kertovat missä, milloin, miksi ja miten aineisto kerättiin, miten sitä on käsitelty ja miten sitä tulisi tulkita oikein. Kuvaat tässä osiossa, miten kuvailet aineiston niin, että se on ymmärrettävissä sekä itseäsi että muita varten. Tunnista ainakin vähimmäistiedot, jotka aineiston oikein tulkitsemiseen tarvitaan. Kerro myös, hyödynnätkö jotakin oman alasi metadata-standardia tai käytätkö vaikkapa Metropolian kuvailumallia. Kerro lisäksi, minne kuvailutieto tallennetaan hankkeen aikana. README-tiedostoon, tutkimuspäiväkirjaan, taulukkoon vai jonnekin muualle. Sovi kuvailun käytännöistä hankkeessa työskentelevien kesken ja kuvaa sovitut käytännöt tässä. Kuvaa myös kansioiden ja tiedostojen nimeämiskäytännöt, version hallinta ja kansion rakenne. Datan tallennuspaikat. Tässä osiossa kuvaat aineiston tallennuspaikat ja käytännöt hankkeen aikana. Arkistointia hankkeen jälkeen käsitellään seuraavassa osiossa. Kuvaat tähän, minne aineisto tallennetaan hankkeen aikana. Jos tallennuspaikkoja on useita, kuvaa ne kaikki. Kuvaa myös, jos tietty tallennuspaikka liittyy vain tiettyyn aineistoon tai sen käsittelyvaiheeseen. Huomioi myös tiedonkeruun välineet, joihin tietoa tallentuu, esimerkiksi e-lomake sekä tiedonsiirto. Tallennuspaikan määrittämisessä pohdi ainakin seuraavia asioita. Tallennetaanko sensitiivistä dataa, kuten arkaluonteisia henkilötietoja tai yrityssalaisuuksia? Onko hankkeessa mukana Metropolian ulkopuolisia toimijoita, jotka tarvitsevat pääsyn aineistoon? Onko kyseessä tiedostokooltaan iso aineisto, joka vie paljon levytilaa? Esimerkiksi hyvälaatuiset videot vievät paljon tilaa. Sensitiivisille aineistoille sopivia tallennuspaikkoja ovat Metropolian omat verkkolevyt, joista on haettu hankkeelle oma tila ja jonne on rajattu käyttöoikeudet vain tarvittaville henkilöille, sekä CSC:n SD-palvelukokonaisuus. Huomaa, että sensitiivistä aineistoa ei saa tallentaa pilvipalveluihin. Organisaatiorajat ylittävään tallentamiseen sopivat pilvipalvelut, kuten OneDrive, Teams ja Google Drive, ja tietoturvallisempi kotimainen vaihtoehto CSC:n IDA-tutkimusdatasäilö. IDAan voi tallentaa perusmuotoisia henkilötietoja, mutta ei erityisiä henkilötietoryhmiä. Sensitiiviselle aineistolle organisaatiorajat ylittävään yhteistyöhön sopii Metropolian MetroArch. Lisätietoa tallennustiloista löydät aineiston hallinnan oppaasta. Huomaa, että kaikissa tallennustiloissa on tietty tallennuskapasiteetti. Jos aineistosi vie paljon tilaa ja kapasiteetti loppuu kesken, tilaa voi olla mahdollista kasvattaa. Vinkkejä hyvistä käytännöistä. Suojaa sensitiiviset aineistosi esimerkiksi pseudonymisoimalla, kryptaamalla tai salasanalla. Emme suosittele pysyvää tallentamista tietokoneen muistiin tai ulkoisille laitteille, koska laitteet voivat rikkoutua tai kadota. Kuvaa tässä kohdassa myös varmuuskopiointikäytännöt. Metropolian verkkolevyt varmuuskopioidaan kerran vuorokaudessa, mutta varmuuskopiointia ei kannata jättää pelkästään sen varaan, sillä varmuuskopiot myös ylikirjoitetaan tietyn ajan kuluessa. Jos et siis huomaa tietojen katoamista ja palauta sitä varmuuskopiosta ajoissa, se voi olla ikuisesti menetetty. Kuvaa, kuka vastaa varmuuskopioinnista ja tietojen palauttamisesta, minne varmuuskopiot tallennetaan ja kuinka usein. Osion toisena kysymyksenä on, kuka valvoo pääsyä aineistoon ja miten. Kuvaa tässä, kenellä on pääsy aineistoosi, mitä kyseiset henkilöt voivat tehdä aineistolle, ja jos kyseessä on yhteistyöhanke, kuvaa, miten varmistat aineiston turvallisen siirron yhteistyökumppaneillesi. Tietoturvallisuus on aina tärkeää, mutta erityisen tärkeää se on silloin, jos hankkeessa käsitellään luottamuksellisia tai salassa pidettäviä tietoja. Huomioi, että suurin tietoturvariski on usein ihmisen oma toiminta, joten hankkeen käytännöillä on merkitystä. Aineiston avaaminen, julkaiseminen tai arkistointi TKI-hankkeen päätyttyä. Tämä osio käsittelee sitä, mitä aineistolle tapahtuu, kun hanke päättyy.
Osion ensimmäinen kysymys koskee aineiston avaamista muiden käyttöön sekä aineiston metatietojen julkaisua. Huomaa, että aineiston avaaminen ei tarkoita tutkimusartikkelin julkaisua, eli älä kuvaa artikkeleita tässä. Metropolia on sitoutunut edistämään aineistojen avoimuutta, eli aineistojen tulisi lähtökohtaisesti olla niin avoimia kuin mahdollista, niin suljettuja kuin tarpeen. Avatun aineiston käyttöoikeudet määritellään esimerkiksi CC-lisenssillä. Aineiston elinkaari voi jatkua pitkäänkin hankkeen päättymisen jälkeen, mutta se edellyttää hyvää aineiston hallintaa koko hankkeen ajan. Ota avoimuus huomioon siis alusta alkaen jo sopimuksissa yhteistyökumppaneiden kanssa sekä pyytäessäsi suostumusta tutkittavilta. Kuvaa tässä, mikä osa aineistosta sopii avattavaksi. Jos mitään ei voi avata, perustele se. Syynä voi olla esimerkiksi aineiston sensitiivinen luonne, kaupallinen potentiaali tai immateriaalioikeudet. Metadata eli kuvailutiedot voidaan kuitenkin aina avata. Metropoliassa tutkimus- ja kehittämisaineistojen ja niiden metadatan avaaminen tapahtuu keskitetysti. Datatuki avaa aineistosi tai pelkästään sen metadatan hyödyntäen CSC:n FEE-data-palveluja. Autamme avaamisessa myös kansainvälisiin ja muihin data-arkistoihin. Prosessi lähtee liikkeelle datakatalogi-ilmoituksesta, joka tehdään ennen hankkeen päättymistä. Älä siis unohda tehdä sitä. Osion toiseen kysymykseen kuvaa, mitkä tiedot arkistoidaan ja kuinka pitkäksi ajaksi, sekä mitkä tiedot hävitetään hankkeen päätyttyä. Voit esimerkiksi luokitella aineiston osat hankkeen päättyessä tuhottavaan aineistoon, joka arkistoidaan verifioinnin ajaksi, eli yleensä 5 tai 10 vuodeksi, sekä pitkäaikaisesti säilytettävään aineistoon. Arvioi myös, syntyykö hankkeessa sellaisia arvokkaita tai merkittäviä aineistoja, joiden pitkäaikainen, useita kymmeniä, jopa satoja vuosia kestävä säilyvyys tulisi taata. Metropoliassa on käytössä keskitetty aineistojen arkistointi, eli kun hanke päättyy, säilytettävät tutkimus- ja muut tulosaineistot siirretään TKI-aineistojen arkistoon Mettaan. Tämäkin prosessi lähtee liikkeelle datakatalogi-ilmoituksesta, eli muista tehdä se hyvissä ajoin ennen kuin hanke päättyy, jotta ehdit myös valmistella aineiston arkistointikuntoon. Vinkkejä hyvistä käytännöistä. Tarkista rahoittajan vaatimukset aineistojen käsittelystä hankkeen jälkeen. Arkaluonteista aineistoa ei tulisi säilyttää hankkeen päättymisen jälkeen, ellei se ole aivan välttämätöntä. Henkilötiedot pitäisi myös pyrkiä anonymisoimaan. Aineistonhallinnan vastuut ja resurssit. Viimeisimpänä, vaan ei vähäisimpänä, on aineistonhallinnan resurssien ja vastuiden suunnittelu. Kuvaa tässä osiossa, ketkä vastaavat aineistonhallintaan liittyvistä tehtävistä TKI-projektin elinkaaren aikana. Kuvaa myös, mitä resursseja aineistonhallintaan tarvitaan. Esimerkiksi taloudelliset resurssit, vaikkapa palvelujen kuten anonymisointiosaamisen osto, tai tallennustilan tai laitteiden hankinta, sekä ajalliset ja työmäärään liittyvät resurssit esimerkiksi aineiston keruuseen, laadun varmistukseen, aineiston dokumentointiin ja kuvailuun, tiedostojen hallintaan, varmuuskopiointiin sekä aineiston valmisteluun avaamista tai arkistointia varten. Jos mahdollista, nimeä vastuuhenkilöt. Yhteistyöhankkeissa kuvaa kumppaneiden aineistonhallintavastuut. Määrittele myös, kuka vastaa aineistonhallintasuunnitelman toteuttamisesta ja varmistaa, että suunnitelmaa päivitetään aika ajoin.